morjes. Kävin tuolla paikkakunnalla suosituimmalla uimarannalla heiluttelleen vähän tätä Macro Racer 2. Ja hirviästi hässeilee, ei parisakaan tunnin saa löytää, kun siinä käy ihmisiä jututtamassa. Että harrastuksen sosiaalinen puoli tulee hyvästi esille. Ihmettelin siinä edellisessä Macro Racer -videossa, että miten hyvistäkin kohteista tulee vähän tommosia pärähtäviä ääniä, niin tällä kertaa pisti ID-filtteriä vähän ylemmäs. Olisiko ollut tuossa kakkosessa. Parani huomattavasti niiden tunnistaminen, ei tule kolikoista noita rautapöräyksiä. Eihän tuota ID-filtteriä voi sitten kovin ylös nostaa, kun käy vaikeaksi tuo kaljapullon korkkien tunnistaminen, mutta tuo kakkonen oli nyt tuntui ihan hyvältä asetukselta. Jossakin kohti sitten, kun menin hiekalta nurmikolle, niin pienensin vähän kainia. Olisiko ollut 50 ja tonebreikinkin nosti sinne pultapien kynnykselle 30, että saa sen kaiken folioroskan tuotettua sinne rauta-alueelle. Mutta pitemmittä höpinöitä, aletaanpa katselemaan mitä sieltä löytyy. Eka piippi, varmastikin pultapi. Näin. Alumiinifolion mitta. Siinä ollaan pikkusen puutapin alapuolella. Pultapi kuitenkin. Olisikohan siinä 5 senttiä. Kovin syvältä ei vihti kaivaa. Joo, se saa jäähä, ei tuommoista signaalia vihti syvempää. Ja se oli tämä, mitä mä luulin oksaksi. Voisi olla 5 senttiä, ei mitään parempaa. Sehän se 5 sentin kolikko.
niin vähän mitään, niin katsotaanpa huvikseen yksi rautasinkka. Ei jos kannattanut katsoa, joku ruostenin märkki. Noin päin puhasta rautaa ja näin päin melko lailla puhasta alumiin. Joku folion palahas se. Siitä antaa välillä hyvinkin isoa iidetä. Katsotaanpa, että kuinka syvää. Isä ihan kohdassa. Joo, tää on tämmönen korkin kaulus. Kaksi kolmasosaa jo hiekasta käyty läpi ja ensimmäinen kolikkoalue sinne. Joo näin, eikä ollut edes mikään 10-senttinen kuin euro. Siinä on selvästi kaksi jotakin. Toinen on vähän korkeampaa iidetä antanut. Toinen oli tämmönen alumiinirosku. Katsotaanpa, missä se on se tuo. Ei, kyllä ne oli siinä molemmat. Olipa jännä kaksi huippun. Olisikohan siinä 5-senttinen, ei ole kruunukorkki, kellaa peruuttamalla ei ääni muu. Luopalla missä. No niin. Jotakin alumiiniroska on niin ohuttava, että menee ihan rauta-alueen. Ja eipä paljon muuta tahon löyty. Thank you.
mukavasti tuossa 50 päällä, eli puutapi ja alumiinin väliin. No niin. Makroreiseri eka 2 €. Jännä ide. Olisi voinut luulla, että menee ylemmäs. Pikkusessa rähtää rautava. Muuten niin pakkaita, vaikka kellaa siirtää. Epäilys. Kaljapunnan korki. Jos siellä on jotakin isua taas. Siellä nyt joku ihmettelee, että mitä näille kaikille kaivetuille roskille tapahtuu. Mähän en niitä poloja sinne takaisin monttuihin, vaan tuonne roski. Sen vaivan näy jälkeen, kun on sieltä ylös kaivanut ja kätteen ottanut, niin tämä on takaisinpäin kävellessä aika pieni vaiva. Ihan puhas kolikkoalue signaali. Mun pinnasakin. Ei pitäisi tarviakaan. Ei oo kolikkokoneita. Hylsy. Tämä on joku jo yhdesti kaivannut ylös. Ei olisi muuten noin pinnas. Näin maatunut hylsy. Mä etsin tätä reissupaa, alkaa olla sitten tässä. Kävelen tämmösen nurmialueen läpi takaisin autolle. Ja tässä on joka vuosi jotakin tapahtumaa järjestetty. Tänä vuonna ei ole koronahommista johtuen ollut mitään. Mä tässä hetken vielä käveleskelen, kahtelen, josko täältä jotakin löytyy. Jos ei löydy, niin se on morjes.